Meidän täytyy niin kuin menettää tietyssä mielessä identiteettimme siihen ja olla vapaastilassa, silloin me ollaan vapaita. Nirvana tarkoittaa pieni kuolema. Eli meidän ego, meidän mieli, tämä kuviteltu minuus, niin kuin sanat, okei, tuossa, mä tuun perässä sitten, näytät, miten mä tuun tässä. Niin kuin elämä on paljon helpompaa, jos virrataan, se on se tao, tao on se äiti, virrataan. Eikä olla koko ajan siellä joku silta tai pato tai puu tai konstruktio tai matemaattinen idea muuttamisena. Oliko tämä selkeä? Mutta nyt varmaan olen ymmärrän, mitä tarkoitin, että kun tulee vähän se ikään kuin tuhdimpaa tällä ajalla tässä näin. Mutta muistakaa, että me ollaan tällä hetkellä keskellä sitä ylös. Ja se tapahtuu jokaisessa meissä, jokaisessa teissä ja koko ihmiskunnassa ja kukaan ei voi välttää sitä. Se on mahdottomuus. Ja siitä nämä kirjat kaikki puhuu. Sen takia intiaanit sanotaan, että puhdistusten aika, että joko sä tulet mukaan sieltä tai sitten sä et tule mukaan. Jos sä haluat pitää vanhat käsityksessä, ja luutuneet uskonnolliset käsitykset, mitkä on hallinnut meitä 2000-3000 vuotta. Okei, okay, on good. Kaikilla on vapaus. Meillä on aina se valinnan vapaus. Se liittyy siihen korkeimman vapauden ideaan. Sä oot aina vapaa tekemään, kun se matkii sitä lopullista vapautta. Ja nyt sitten, oh, sorry. Niin, onko tämä niinku ylösnousemus nytten, mikä on menossa, sanoit vuodelta 70 lähtien, niin voiko sitä niin kuin mikään pysäyttää enää? Ei, mahdottomuus. Se on just niin kuin se muslimit sanoo, että se joko tuhouduttaa sitä toimet mukaan. Että joko sä hyväksyt sen, niin kuin mitä mä sanon, sen äidin tai pyhä henki tai muuta, mutta niin kuin, tämä pyhä henki ongelmahan on just se, että jos sä kutsut sitä tuotaan näin, niin kun se on jo värjätty väärillä käsitteillä ja siinä on väärin kokemuksia, niin sä saatat sitten vetää puolesta vääränlaisia henkiä. Se on vähän ongelmallinen. Ymmärtää tänne. Ei se pyrkii siihen hiljaisuuteen ja puhuu sydämessään asioita ja kukin mitä haluaa ja pyytää sitä kundaliin, että ole hyvä äiti nousi. Kyllähän niitä liittyy sitten paljon tietoa, niin kuin sanotaan, että mäkin olen parikin vuotta opiskellut ja ihan sitten niitä, että miten nämä vaikuttaa, kaikki nämä erilaiset energiat, miten ne vaikuttaa mihinkin, miten sakrat toimii ja miten eri jumaluudet on tietoisia. Että onhan siellä valtava määrä tietoakin, mutta mä en voi sitä tässä tuoda. Voin vaan tuoda näitä ytimiä, kun nyt tässä se, että se helpottaisi sitä, että hei, ei tarvitse olla kaauksessa, ei tarvitse pelätä. Et muuttaa vähän asennetta vaan ja pyytää. Eli myös, eikö se ole niin, että koputa, niin sinulla avata. Se on periaatteessa sama asia. Ei siitä tarvitse olla niin mitään Jeesus-fiksaatiota tai Jumala-fiksaatiota tai niin mitään fiksaatiota. Kaikki on vapaata. Ymmärtää tämän, niin kuin, että miten tämä kolminaisuus on oikeasti isä, äiti ja poika tai tytär. Me ollaan se Jumalan poika. Valkoinen hevonen, mä sanon vielä tämän. Valkoinen hevonen, se on se burak, millä toi Muhammed taivaaseen. Valkoinen hevonen on tuleva Kristus, millä se ratsastaa, eikö niin? Näin. Ja valkoinen hevonen on Intiassa kalki. Kukaan tuleva inkarnaatio, Vishnun viimeinen inkarnaatio. Miksi niillä on kaiken valkoinen hevonen? Mä voin referoida tässä hauskan jutun, että jo vuonna 1990, mä olin edes Amerikkaan, tai vuotta ennen siis tekemään sitä ensimmäistä Amerikan reissua, niin mä juttelin Charles Lawrencein kanssa New Yorkiin. Eli Charles Lawrence oli tämä mustajalkahopi, mä olen täällä Suomessa käynyt paljon opettamassa. Ja mä kerroin sille tästä niin kuin kalkihommasta jo vuonna 90. Ja se oli siellä toisessa päässä yliopistossa puhelimessa ja kysyi, että hei, että mikä tuo on tuo valkoinen hevonen, mikä ilmestyi tässä? Eli koska ne oli siinä tavallaan erityyppisessä tietoisuudessa, missä ne on, no mä en voi siihen nyt taas mennä, että mikä se tietoisuuden tila on, mutta anyway, niin hän näki, samalla kun mä puhuin, niin se näki sen valkoisen hevosen. Se valkoinen hevonen tarkoittaa meidän ruumista ja mieltä. Eli puhdas instrumentti. Olla vapaa haluista, olla vapaa mielipiteistä, olla vapaa siitä, tästä tai tosta. Ja sitten sen päällä ratsastaa se tietoisuus. Eli me ollaan se hevonen ja se tietoisuus ratsastaa meillä.
Ja toisin sanoen se, mihin mä vihjaan tässä, mitä mä heitän taas, niin sanon, että kenenkään ei tarvitse uskoa, mutta voi ottaa sen korvansa taakse ehkä ja käsitellä sitä on se, että kaikki nämä niin sanotut heränneet ihmiset, jos ne tulee oikeasti siihen puhtauden tilaan tarpeeksi, ne on se uusi Kristus. Se on siis kollektiivinen ilmiö. Se ei ole henkilö, se on kollektiivinen ilmiö. Jumalan poika, ihmisen poika. Että nämä on kaikki tässä. Nämä on kaikki niin kuin meidän äiti haluaa, että ottakaa. Pojat ja tytöt sanoo, että en varmaan, en taatusta, minä en kuuntele, mä en halua, mä. Että niin kuin ei kannata kapinoida uskontoa vastaan, jotka on vääriä, koska se ei ampu omaa jalkaansa. Täytyy ymmärtää ne vaan oikein. Tässä on pari kysymystä ja nämä ihmiset haluaisivat nämä kyseltäisiin. Eli MS kysyy, että vuodesta 70 vai 1970? Elikkä 1970. Se on niin uusi. Koska silloin saasraara aukesi vasta tämä kruununchakra, siis kollektiivinen kruununchakra aukesi silloin. Sitten Feynman kysyy, miksi itsemurha on huono asia? Jos laittaa asiat kuntoon. Projektille vain laskettu päätöspäivä. Siinä on sellainen ongelma, että jos haluaa vapautua, niin vapautuminen voi tapahtua vain ruumiillisessa tilassa. Kuoleman tilassa sitä ei voi tapahtua. Se kuolemahan on vain jatkuu. Siis kuolemassa tapahtuu se, että siis vesielementti ja maaelementti putoaa. Kaikki se muu, siis sun tietoisuus, yksilöllisyys, se kundaliini, ne jää. Ja sitten sä menet seuraavaan syntymään pakotakin heti sen jälkeen, tai sitten sä jät hillumaan välitilaan. Eli se vetää siinäkin omassa lainalaisuudessa, mutta mä en voi nyt tässä mennä niihin, se, miten se tapahtuu sinänsä. On se, että niiden tendenssien mukaan ja juttujen muutaan mukaan, mitä sä oot kerännyt itseäsi tässä syntymässä, sä siirryt seuraavaan ruumiin ja saat sen mukaan seuraavan ruumiin ja olosuhteet, mihin sä mietit. Koska tämä kaikki on niin koulua. Ollaan koulussa koko ajan. Ollaan vapautumisen koulussa. Ollaan koulussa, jonka tarkoituksena on ymmärtää elämän kauneus ja loputtomuus ja hienous. Ei just vapautua näistä taakoista. Vääristä identiteeteistä. Ei mulla ole mitään sanomista. Jos joku haluaa tehdä itsemurhan, niin, niin sen kuin vaan, mutta siis se ei sinänsä tule johtamaan sen kummemmin mihinkään. Sitten se joutuu jatkamaan taas muuta. Mulla on semmoinen kirja siis tämä Feynmanille, siis tämä Milton, minkä säkin vissiin tiedät, oli se William Blake Milton, malaiset näyt. Se on aika tarkka semmoinen, siitä saa aika paljon kuvaa asioista. Eli William Blake Milton, jumalaiset näyt, tullut ulos 2018 muistaakseni, salakirjat. Siinä on aika paljon niistä peruskäsitteistä siitä, että kun tuo William Blake, hän eli siis mun mukaanhan William Blake on se arkeenkeli Mikaelin inkarnaatio. Ja se eli semmoisessa tilassa koko elämänsä, missä puhutaan sitten arkkityyppistä maailmasta käsin koko ajan. Sitten Benjamin kysyy, mikä on piru? Onko se paha henki? Onko sille vastakohta? No, mä vähän tuossa yritin sillä, niin kun varovaisesti sanoa sitä, että silloin kun syntyy valo, niin syntyy aina varjo. Eli toisin sanoen, kun dualismi syntyy, eli kokonais tämä, mitä me kutsutaan nyt luomiseksi. Tämähän on vain yhden asteinen luomiseksi. Siis. Tämä on niin viimeinen aste siitä tavallaan. Voi sanoa, että putoaminen kaikkein raskaimpaan tilaan on ehkä kuvasta paremmin. Eli missä nämä jutut jähmettyy, kivet tulee kiviksi ja puut tulee puiksi, ja meidät tulee tänne ruumiin, mutta tämä on niin kuin jähmettymisen tila. Kun tämä dualismi syntyy, niin pakostakin syntyy saman tien siis tämä valo ja varjo. Sitä ei voi välttää. Eli jos tuohon vastaisin, kun täällä suht ympäripyöreästi, tai kaksi vastausta on se, että kun on olemassa ihmisiä, jotka pyrkii todella paljon hyviä, sanotaan, että suurin osa varmaan meistä on semmoista, me tunnetaan, että on jotain niin parempaa, ja sieltä pyritään olemaan lainausmerkeissä hyviä. Joku vie meitä sinne.
kohti sitä siis yhtenäistä tietoisuutta. Sitä voidaan kutsua hyväksi, integroivaa. Ja sitten on olemassa myöskin pirstaloiva, joka haluaa siihen, että se haluaa vain oman itsensä mukaisesti esimerkiksi nautintoja. Mä mainitsin tuossa aikaisemmin jo, että kun sä lähdet semmoiselle energia-alueelle, niin se energia-alue on kansottunut jo erilaisilla olemuksilla, plus että susta itsestäsi muuttuu samaan. Ja William Blakella on hirveän hyvä kuva siitä, mikä mulle aikoinaan oli hirveän niin kuin merkityksellinen kuva, joka on semmoinen, missä on toisen vasemman puolen näkyy tämmöinen niin kuin paha haamo, piru, jolla on liekkejä ja joo, just se jo. Niin missä on liekkejä ja tämmöisiä näin. Ja sitten toisella puolella on semmoinen niin kuin välisemmoinen katkoviiva tai semmoinen. Toisella puolella on sitten valoa ja on tämmöinen enkeli, joka pitää lasta sylissä. Ja sillä pahan hahmolla on kahle jalassa. Ja tämä oli hirveän niin kuin hieno siitä, että mä voisin taas puhua monta tuntia itse asiassa seuraavasta aiheesta, mutta kun ei nyt oikein voida tässä, niin on siis se, että tämä paha on aina kahlittua. Eli paha on niin sanotusti maasidonnaista. Se sitoutuu vaan niihin niin kuin jaksoihin, missä niin kuin, me niin kuin halutaan sitä raskaampaa elementtiä. Tämä on niin kuin tämä daimon, demoni siis, mistä on demonin käsitetty. Eli toisin sanoen se haluaa sitoa meidät maa- ja vesielementtiin niin tiukasti kuin mahdollista, tai tulielementtiin. Eli haluihin, mielihaluihin, mielihyvään ja tämän tyyppiseen. Ja sitten kun se ei riitä, ja sille itsellä tällä niin kuin sanotaan pahan kenttään tai tällä niin kuin negatiivisen energian kenttään syntyneellä olennolla, ei ole niitä mitään muita ominaisuuksia, niin se saa iloa myöskin kiduttamisesta ja kaikista tämmöisestä näin. Eli toisessa sanoen, se korvaa olemattomia positiivisia tunteitaan pahan tunteella, vallan tunteella, kidutuksella, raiskauksella, siis tämän tyyppisillä asioilla. Nämä on sille tunteen korvikkeet. Että joo, kyllä niitä on, mistä on puhuttu joka ainoassa kulttuurissa, vaikka kuinka paljon, Intiassa on raksasat. Eli kolmasosa olennoista raksasoita, eli demoneita. Jinnit on islamilaisessa kulttuurissa. Langenneet enkelit on kristinuskossa. Mutta se, miten nämä niinku vaikuttaa, mitä ne sitten niinku loppuksi on, niin se on sitten se hankalampi puoli. Mutta mä niinku sanoisin, että ei hirveästi kannata mennä kopeloimaan niitä, koska ne tulee hirveän helposti. Tulee paljon helpommin kuin mikään muu. On aina valmiita auttaa käteensä. Joo, tänne vaan. Loitaan yhdessä. Tähän nyt ei vielä liity, jos nämä irtonaiset henget sitten kanssa oma hommansa. Joo, mä näytän tämän Suskin kommentin. Nyt kun valo nousee, myös pahuus ja pimeän energiat yrittää saada hallintaansa tyyppejä, joilla valo nousee. Tulemme menemään läpi hurjia aikoja. Paljon jengiä myös kuolee tänä aikana. Tämä tulee olemaan hurjin. Joo, tämä on totta. Se johtuu siitä just, että kaikki ne voimat, niin kuin sanoit, että kun käsitellään niin millä tavalla tahansa, se arkkityyppisesti tai psykologisesti tai tunnemielestä tai mitä tahansa. Voidaan puhua ihan psykosomaattisista voimistakin. Nämä voidaan kaikki niputtaa tietysti myös yhteen. Ne on sama niin kuin eri asteet. Mä sanoin, niin ne painavuudet, mitkä estää tämän meidän vapautumisen prosessia, eli jotka painaa meitä alaspäin. Kun tämä kundalinen, tämä puhtaan halu voima, siis tämä vapautumisen voima koko ajan kulkee ylöspäin. Se virtaa ylöspäin, ei alaspäin. Niin tämä vastavoima, eli mikä painaa meitä kohti näitä elementtejä tai vetää meitä ulospäin täällä, niin totta kai ensinnäkin se tulee näkyviin. Tämä on tärkeä asia ymmärtää. Että minkä takia nyt on näkyvissä niin paljon pahaa, on vaan se, että se on ollut piilossa, että tulee nyt näkyviin. Se on se syy. Se on aina ollut siellä. Se on tehnyt työtään pimeydessä. Sillä tavalla, että meillä on huomattu sitä niin paljon. Nyt se rupeaa näkymään. Se on just tämä, että kun universaali kundaliini tai tämä äitienergia on nyt noussut, sitä ei voi pysäyttää, koska se vietää evoluution loppuun. Niin jos sä haluat jäädä siihen, niin well and good, ja okei. Okay.
Ja jos sä haluat jäädä siihen, niin kuin sanotaan, siihen huonompaan puoleen siitä, niin se tulee korostumaan koko ajan lisää. Tämän takia me tullaan näkemään näitä niin kuin mielisairauksia paljon ja kaikenneksi muita asioita, sairauksia ja muita. Niin tämä on tarkkaa aikaa. Että tässä täytyy olla, niin kuin mä sanoin, sillä tavalla, että kivasti lakkikourassa sillä niin kuin kaikki, jota kohtaa, että mä en nyt hirveästi pullikoi tätä. Että se on vaan viisautta. Että tulee enemmän sitä virtaa vai on niin kuin kiitollisuuden ja virtaavuuden ja vapauden tilaa kohti koko ajan itse. Ja sehän on tietysti meille muillekin mukavaa. Ei haluta toisille pahaa enää. Joo, mutta kun sä sanoit, että ei hirveästi pullikoida sitä vastaan, niin mitäs sä oot sit mieltä tällaisesta, niin kuin, mitä moni meidänkin kanavan katsoja harrastaa, tällaista niin kuin kansalaisaktivismia ja pullikoi vaikka jotain WHO näitä pandemiasopimuksia vastaan? Onko tämä sitä pullikointia vai ei? Ei, se on totuutta. Tämän takia meillä on nyt totuuden käsitellä, mistä me ei vielä puhuttu paljon. Mutta, Intiassa on siis tämä, missä tämä vanha kulttuuri on, siellä on suoraan siis tämä satva ja satya. Satva tarkoittaa olla niin kuin hengen mukana, tarkoittaa periaatteessa niin kuin yleistettynä keskitietä, jolla niin kuin se, tai tämä on hyvä kanssa käsitellä, se on satva. Ja sitten satya on totuus. Ja se tarkoittaa esimerkiksi om tat sat sanonta, tarkoittaa sitä, että et olen niin kuin totuudessa, olen shiva. Eli olen henki, shiva on sama kuin henki. Minä olen totuuden henki. Tai om satyam. Niin tämä on se korkein aste siitä. Ja totta kai silloin niin kuin ihmiset, jotka niin kuin haluaa tälle paremmalle puolelle jollain tavalla, tai tuntee sen näin, niin kapinoi ja sanoo, että valhe. Minä en voi hyväksyä sitä, koska tuo valhe. Tuo on epätotuutta. Ja se on ihan paikalla. Se on hyvä asia. Tämä enemmän sitä tulee sitä paremmin, mutta se mikä täytyy muistaa on tämä, että meillä on toinen erittäin pirullinen voima tällä hetkellä, joka on hyvä signaali. Se, että kun sä otat sen paremman aseman, niin tämä on ihan sama kuin mitä kristityt tekee. Niistä tuli parempia ihmisiä. Tai mitä muslimit tekee, niin me ollaan parempia ihmisiä. Tai mitä juutalaiset tekee, me ollaan parempia ihmisiä. Me siirrytäänkin siitä kategoriasta, joka on siinä satva, joka on se niin kuin sovitteleva ja viisaudella ymmärtävä asia, joka pyrkii niin tasapainottamaan asioita. Päästäänkin siihen, että me olemme oikeassa, me ruvetaan klikkiytymään ja sitten me ruvetaan tekemään niitä rajoja sen ympärille. Tämä on vaarallista. Tätä on hirveän paljon tällä hetkellä. Mm. Ja hyvin paljon tämä tietämättömyys ja ymmärtämättömyys tällä hetkellä niin kuin pukeutuu hyvällisyyden pääsyyn. Se on ihan yhtä paha kuin mikä tahansa piru. Onko tämä selkeä tai onko tämä liian radikaalisti sanottu? Se oli hyvin, hyvin todella konkreettisesti sanottu. Sitten Esa-poika kysyy, miksi puhutaan vain Jumalasta, koska se liitetään mielestäni kristinuskoon? Miksi ei puhuta kaiken luojasta? Ei aiheuttaisi riitoja. No siis tietysti tavallaan, että se voisi, tuo kysymys on vähän irrelevantti siinä mielessä, että se voi poistaa 2000 vuotta historiaa. Se on historian nimi. Mutta tähän liittyy tosi hauska asia. Tämä on erittäin nimittäin hupaisa hauska. Mä taisin mainitakin tästä aikaisemmin. Tuossa oli just tuon Jukka Johannes Paavali Uusitalo, joka on erittäin mainio, tutkii noita vanhoja kirjoituksia sitten lehtileikkeitä siis monen sadan vuoden takaa. Ja tuo tosi paljon materiaalia niin suomalaisuudesta ja juurista tuo tosi paljon. Siellä oli just, oliko se tänään vai eilen, oli siitä, mistä puhuttiin niin suomalaisista, jotka palvoi Jumalaa. Mutta tässä on mielenkiintoinen se, että se ei tarkoittanutkaan, että kristinusko Jumala. Vaan tähän liittyy tämmöinen erittäin hauska koukku, mikä mä tein tätä äskeistä, auttaako äskeisen pojan mieltä mitenkään, tai miehen mieltä siinä, on se, että Jumala-sana tarkoittaa kultaista Jumala-tartuntaa. Se on vanha, tuolla suunnilleen Keski-Venäjällä suomalaisten heimojen, siis Jumala. Sen nimi on Jumala. Se on kultainen Jumalattaren patsas. Se on Jumalata. Tämä on musta mainio. Me ollaan jostain syystä, mä en tiedä, miten se voi olla mahdollista, että meillä on jäänyt tämä sana, siis, joka on pakanallinen Jumalattaren sana, kuvastamaan meidän korkeinta Jumalaa.
Mahtavaa. Joo, joo, niin se on, todella itse asiassa, se on tosi hieno. Todella niin mahtavaa. Niin kuin olen aikaisemmin maininnut, siis meidän isä. Isä tarkoittaa isä. Se on alkuperäinen vedalainen korkea jumala. Isä. Meillä on Suomessa ainoana se kielenä, missä on se talas. Että niin kuin nämä on jänniä juttuja. Turha meidän niin historiaa sitä sillä lailla pullikoida, että se on jo pilannut, mitä on pilannut, mutta meidän tarkoitus on astua ulos siitä. Mitä sä oot muuten mieltä tästä historiasta, mitä vaikka lapsille opetetaan koulussa? No sehän on ihan täyttä potaskaan kaikki muukin. Että se ikää kyllä niin kuin... Niin kuin sanoit, mehän eletään äärimmäisen mielenkiintoista vaihetta tällä hetkellä. Siis todella mielenkiintoista. Ja monet niin kuin, tuommoista valaistuneemmat tyypit sanoivat just, että tämä on niin uskomattoman hieno aika. Ja mä heitän tähän vielä yhden Vedan Vyasan, joka on se intialainen pyhimys, joka oli siis Vedan Vyasa tarkoittaa siis kaikki tietävä, joka oli Vishnun yksi inkarnaation muoto, joka siis antoi aikoinaan Mahabharatan, niin koko tämän Intian pyhän tekstin siis antoi sen tietoisuutta. Niin siitä on semmoinen hauska anekdootti, en tiedä onko kuinka paikkansa pitää jotain totta, sille ei sinänsä väliin, mutta se on olemassa. Joka on se, että se istuu meditoimassa joen rannalla, jonkun Gangesin tai jonkun rannalla, ja taputtaa riemuissaan käsiä ja sanoo, että mainiota tämä kaljuga, että mainiota tämä kaljuga. Ja sitten kaikki on ihmeessä, että mitä se voi olla, kun tämä on tuho- ja sekasoron aikakaus. Ja se voi olla mainita. Sanotaan, että niin, että kun tämä on ainoa aikakausi, joka ei vaadi hirveitä henkisiä ponnisteluita, että saavutat mitään. Koska aikaisemmat aikakaudet on vaatinut todella paljon sen eteen, että sä saavutat jonkunnäköisiä valaistumisen asteita. Et nyt riittää, kun sä pyydät vaan ja olet vähän suosiollinen ja mainitset niin kuin Jumalten nimi. Niin ne on helposti saatavissa. Se on kaljuugan erikoisuus. Että tuli tähän vaan tämmöisen heiton. Mä olen kyllä muuten ihan täysin niistä. Niin, no nyt sä sanot, että niin kuin olit puhut aikaisemminkin siitä kaljuugasta, että se on nyt se aika, mikä on tää. Joo. Onks tää niinku... Kaljuugan loppu on se. Kaljuugan loppuaika on nytten niinku. No loppu on se. Onks tää niinku, anteeksi jos tää on tyhmä kysymys, onks tää niinku sama kuin ilmestyskirja? Joo. Mä pikkasen voisin ehkä, siis mähän voin puhua tuossa 3-4 tuntia ihan kevyesti. Mutta haluatko sä pidetään taukoa? Siis ei tarvitse 3-4. En mä tarvitse mitään taukoa. Mä oon tuttunut luennoin, mä oon niin pitkin luento. Mua ei haettu. Niin, siis kaljukahan on kanssa tämmöiset, missä liittyy kaikki näitä sekannuksia tosi paljon. Siis ehkä tärkein niin kuin sekaannus on tämmöinen, että kun Intiassa on siis Jumala tai Kali, tai musta muoto tai muuta. Kalihan on sinänsä ihan hyvä. Kali on sama kuin alunperin kundalini myöskin. Eli se on Jumalan puhdas halu. Se on halun voima, joka synnyttää kaikki. Sitten kun Kali menee siihen mustaan puolelle, se tarkoittaa sitä, että sä omaksut näitä illusorisia, Kalimaija, eli se illusorisia haluja ja muita, ja menet niitä mukana. Jolloin siitä tulee tuhoava. Se on kahtinainen tällainen. Alun perin se on synnyttävä voima ja ihan puhdas voima. Mutta tämä Kali niin kun aika ei liity siihen, vaan se liittyy Kali-nimiseen demoniin, joka syntyy siinä hetkessä, kun Krishnan aikakausi loppuu. Eli Krishna-niminen inkarnaatio, joka oli evoluution inkarnaatio. Se oli evoluution yksi aste, yksi korkeampi evoluution asteita. Ja se oli muistaakseni tuolla 3160 vai 3120, kun se poistui täältä olematollasta. Sen jälkeen alkoi kalja-aikaus, eli pimeyden tai tuhonen sekasoron aikaus. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä Krishna, joka piti yllä universaalia järjestystä tietoisuudessa, voisi sanoa meidän aivot, sen inkarnaatio ikään kuin. Kun sen inkarnaatio poistui, niin alkaa kaaos. Kaikki vajoaa pimeyteen. Epätietoon, epämääräisyyteen. Ja nyt tässä on se todella iso juttu, joka on tosi mielenkiintoinen, on se, että tämä on mun heitto, mutta tässä on paljon merkkejä, että se voisi olla. Ja tämä liittyy myytinkertojien yhteen luentoon, missä tämä Alexander Jalo, joka on äärimmäisen kanssa tietoinen monesta asiasta, hieno luennoitsija, niin sanoi siitä, että se liittyy niin kuin Lähi-Itään.
se liittyy näihin Babyloniaan ja näihin Assyriaan ja tämän tyyppisiin. Et kun ne niin kun ajattelee sitä, että se raamatullinen aika, se esiemäinen aika, lähti sieltä niin kuin 3-4 000 vuotta sitten. Niin se, mitä me pidetään nykyään tänä uskontona, siis hebrealaisen alkujuhlan, niin se on pimeyden alkujuhlan. Se on se kalin ilmenty. Nimenomaan demoni kalin ilmenty. Ja siihen ensimmäinen valo, joka tuli, oli sitten Abraham. Joka tuli täydellisesti koko sitä kaoottista pimeyttä, josta alkoi tämä patriarkaalisuus ja tämä niin kuin rankempi aikakausi. Niin se tuli sinne sitten sen pimeyden keskellä, niin kuin huomaan edes ensimmäistä alkuvaloa. Eli tämä on näin. Tämä on tämmöinen sivuheitto tähän. Eli me ollaan nyt niin kuin 3-4 000 vuotta eletty tämmöisessä. Joo. William Blake puhuu. William Blake puhuu 6 000 vuoden kudelmasta. Ja se ei ole tietenkään tarkka 6 000 vuotta, mutta mun mielestä kaljuka on niin kuin nyt päättymässä. Siis en muista, onko jo päättynyt, mutta me ollaan ihan siinä nyt. No mitä sen jälkeen? Siinä on sellainen välivaihe, minkä nimi on kriajuga, joka tarkoittaa sitä, että silloin kaikki nämä energiat lähtee liikkeelle, mistä me just puhuttiin. Eli tämä tietoisuus on vähän muuttua. Syntyy tämä jumalattaren kenttä ja inkarnaatio ja kaikki nämä tulee tähän aikaan. Ja se pistää liikkeelle tämän mahakundaliin sitten. Ja sitten seuraava on sitten tämä satjajuga. Tämä on mielenkiintoista siinä mielessä, että se, niin kun sä puhut siitä ilmestyskirjasta näin, vai niin kuin sinänsä aika rankka, sehän on ulkonainen visio, siis se on ulkoistettu. Nämä tapahtuu sisällä kaikki myös. Niin tämä ero, siis kaljuvan pimeyden ja satjajuvan, joka on tietoisuuden ja totuuden aikakausi, niin se väli on niin kuin matalimmasta kaikkein korkeinta. Eli se tarkoittaa sitä, että meillä on odotettavissa, ja varmaan mikä ne näkyykin nyt osittain, niin kuin aikamoista mylläkkiä. Että se siirtymäperiodi on niin kuin raju, siis jossain mielessä. Että keskeltä pimeyttä ja epätoivoa sekasortuu yhtäkkiä kohti totuutta ja vapautta. Niin jotain siinä tulee tapahtumaan välissä. Mä en tiedä, mitä tarkkaa se on, mutta niin kuin sanoin, niin pyytäkää omalta kundalinilta, että voi täytyy kundalinilta nostaa mua tietoisuudessa, ja jos sitten muuta pystyy, niin se on yksi, tai sitten menette hakemaan Saatsiokelta kundalinin nousu, ja teette sitten sen kanssa, mitä teette. Se on vielä pari kysymystä. Mä voisin kysyä nää, niin ne ei mene kauhean pitkään. Joo, enhän me kaikkea voi mitenkään tyhjentää tässä näin, että me voidaan keskustella vaan tätä, mutta niin kuin mä sanoin, että mä varoitin vähän, että tämä tulee olemaan vähän raisumpi tämä veto. No niin, Kristallilumi kysyy, että olemmeko luojaolentoja ja luommeko oman todellisuutemme myös rajan tuolle puolen, kun keho kuolee? Tässä on vähän taas tämä sama ongelma sitä, että niin kun näistä asioista mun mielestä ei kannata lähteä puhumaan liikaa, koska oivaltaminen pitää tapahtua tässä hengessä, missä me ollaan nyt. Se täytyy tapahtua ruumiillisessa tilassa. Ja mä aikaisemmin, jos kuuntelin tarkkaan, niin mä vähän vihjasin siihen sillä tavalla, että kuolemassa siis lähtee 2 elementtiä pois ruumiista. Kaikki muu jatkuu ennalla. Ja se menet automaattisesti periaatteessa siihen tilaan, missä sun pitää jatkaa. Tai sitten sä et hilluma. Eli tulee näitä tämmöisiä levottomia sieluja, mitkä ei löydä mihinkään. Ja niitä on aika paljon nykyään. Mä en hirveästi kehottaisi miettimään koko asiaa, vaan vapautumaan tässä elämässä ja elämään tämän loppuajan hyvin, miten pystyy. Mutta mä mainitsen tämän yhden esimerkin, mikä kertoo tästä jotain siis. Mutta tämä nyt liittyy hyvin tämmöiseen korkeaseen, puhtaaseen tietoisuuden tilaan ja niissä olleisiin ihmisiin. Mä kerroinkin tämän vissiin. Olisiko ollut viime kerralta jotain, mutta kerron uudestaan siis sen. Eli tuolla Etelä-Amerikassa, olisiko ollut Guatemalassa, niin tämän Maija-kansan jälkeläinen, siis nainen, on tullut raskaaksi. Se on kotonaan, on menossa vuoteeseen illalla, kun se kuuluu koputuksen ovelta.
se menee avaa oven. Siellä on Maija soturi, vanhanaikainen, kaikki ne näin koruineen ja kaikki ne täydessä sotusalassa. Joka tulee sanoa sille, että hei, että mä tulin ilmoittamaan sulle, että mä oon syntymässä sun kohdusta kohta. Mä tulin kertomaan sulle, että ketä, mihin paikkoihin mut pitää viedä, kenestä mä täytyy muistuttaa. Tämä on yksi tämmöinen. Toinen liittyy myöskin Intiaan, mutta kun tässä on tämä meidän kulttuurinen ero on niin radikaalin iso, että valkoisina tai tämmöisenä länsimaalaisena ihmisenä, niin meillä ei niin kuin ole sellaista pohjaa, missä me voidaan ikään kuin tehdä tällä. Mainitsen toisen. Lakota Times, eli Lakota Intiaanin sanomalehti, heidän virallinen sanomalehti, joku 5-7 vuotta sitten suurempi. Niin siinä oli artikkeli, jossa siis paikalle sanomalehdessä, että joku opettaja, koulun opettaja oli mennyt sinne preerialle. En tiedä mitä oli menossa, kun oli mennyt jotain happea tai rukoilemaan tai mitä vaan sinne. Se näkee kuin taivaanrannasta, kun tulee 4 ratsastajaa siihen. Ja ne tuli siihen sen lähelle ja sitten tuli sanomaan, että hei, että esittäyty, ketä ne oli. Ja ne oli kaikki kuolleet päälliköitä. Lakotapäälliköitä. Ne tuli sanomaan sille, että hei, että me kertomaan noille kaikille tyypille siellä kylässä, että me ollaan hirveän huolissamme siitä, että täällä on paljon alkoholin käyttöä, huumeiden käyttöä ja muuta. Että sanon nuorille varsinkin, että täytyy palata takaisin punaiselle tielle, traditionaaliselle tielle. Me ollaan katsottua tarkkaillut, että me ollaan hyvin huolissamme siitä. Ja tässä on 2 tämmöistä esimerkkiä. Se, mikä näissä esimerkkeissä on vaikeus, on se, että kun meillä ei ole enää henkilöitä eikä traditioita, jotka kouluttaisi meille tietyn tyyppistä tietoisuutta ja valmiutta, niin me ollaan vähän niin kuin lastulainehilla. Ja sen takia niin kuin toi sun kysymys siitä, että luodaanko me itse. Tämä on vähän se klinkkinen kysymys siitä, että joo, kyllähän me luodaan. Sä oot luonut sen jo nyt kokonaan, koska se on korvien välissä sun identiteetti. Sen identiteetin mukana sä meet jonnekin. Se, että onko se hyvä vai onko se huonoa, lähdet sä ylös vai lähdet sä alaspäin, mä en tiedä siitä, enkä puhu siihen. Mutta niin kuin, jos meidän tarkoituksena on, että ainakin kuvittelisi, että olisi keventää itseämme. Eli tätä niin sanottua ylösnousemusta, mikä nyt on tulkittu ihan omituilta tavalla, niin mä kehottaisin vaan keventämään itseään, vapautumaan, ottaa selvää asioista miettimään ja ole aika avoin asioille eikä mietti tuommoista. Yksi viimeinen juttu ehkä vielä tässä liittyen tähän ylösnousemukseen. Ylösnousemukseen liittyy kristillisyydessä joku viimeinen tuomio. Niin? Viimeinen tuomio. Tämä liittyy sellaisiin lapsellisuuksiin kuin se, että jengi makaa jossain mullassa se monta sataa vuotta ja sitten nostetaan jostain jonnekin. Nämä on aika tällaisia naiveja käsityksiä maailmasta sillä tavalla, koska jokainen tietää, että meidän ruumiin tuo komponentti mullaksi, josta tehdään kukkia ja kaiken muita hommia, että siellä niin kuin näin. Ja sitten tämä sielun käsite on sitten se, jos siihen nyt vähänkään uskoo, että nämä nyt tänään puhutaan edes vähänkään paikkansa, niin se ei taatusti ole paikalla siellä. Mutta anyway, okei, viimeinen tuomio. Jos katsotaan 2 yhtäläistä teosta, joka on William Blakein viimeinen tuomio, ja sitten katsotaan Sixtuksen kappelissa olemaan viimeisen tuomio. Ne on rinnakkaisteokset, ne on samanlaiset. Mun väitteeni, jota ei tarvitse uskoa, on se, että Blake oli arkkienkeli Mikaelin ilmentymä ja Michelangelo oli arkkienkeli Gabrielin. Oli siis kolikon 12 puolta, tai kumpaakin puolta, mutta hyvän puolella. Ne esittää sen sillä tavalla, että siellä on hahmo keskellä, joka on tämä niin sanottu Kristushahmo. Eli valoa edustaa. Ja sitten toisaalta puolelta menee tyyppi alaspäin ja toisaalta puolelta nousee ylöspäin. Niin tämä on meidän sisäinen näkymässä. Tämä viimeinen tuomio tapahtuu tässä meidän otsalla. Eli juuri se, mistä me puhutaan. Eli se ei ole mikään tapahtuma, joka tulee tuolla näkymään tuolla tavalla. Vaan kaikki tämä, mikä tapahtuu ulkona, on meidän kollektiivisen mielen heijastuma ulospäin. Kaikki nämä kauheudet ja kammalat, ne heijastuu sinne valkokankaan. Ikävä kyllä ihan todellisen tapahtuma. Se todellisuus on sitä, että kundaliini nousee meissä tänne sinne poikaan, tähän tietoon, mistä puhutaan.
se näkee, onko tämä hyvä vai huono. Eli toisin sanoen meille tuodaan, sen takia me ollaan usein nykyään ahdistuneet tai surullisia tai jotain muuta, koska nämä tilat tulee meidän huomioon. Ne on tiloja. Ne ole henkilöt, vaan ne on tiloja. Ja William Blake sanoi siitä ihan tarkalleen se, että ihmisen tehtävä on antaa anteeksi nämä asiat, eikä jäädä niihin, koska nämä ovat vain arkkityyppisiä tiloja, joita täytyy antaa anteeksi. Ja tämä on hänen mukaansa ainoa keino antaa viholliselle anteeksi. Tajuta, että ne on tiloja. Joku, joka on tehnyt meille pahaa, joka on käyttäytynyt pahasti. Ne on tiloja. Jos me otetaan ne omaa itseämme, me liitetään ne meidän omaa identiteettiin. Mä en ikinä anna sillä anteeksi. Mä kostan sillä. Mä ajattelen pahaa. Mä ajattelen pahaa itsestäni, koska mua on loukattu pienenä. Mitä me tehdään? Me tuomitaan tässä kohdassa itse. Eikö niin? Se on tuomio. Toisin sanoen, me otetaan sieltä jumaluudelta, sieltä sisäiseltä tietoisuudelta, sieltä tarkkailijalta, sieltä hengeltä, pois se tuomiovalta. Ja sanotaan, että minä tuomitsen tämän. Jolloin me ollaan itse siinä viimeisessä tuomiossa, tuomitaan itsemme ja mennään sen mukana just sinne vasemmalta tai oikealta. Ja joudutaan kärsimään nämä asiat. Eli toisin sanoen viimeinen tuomio on sisäinen tapahtuma. Eli keveneminen, vapautuminen, totuuden. Ja kun nämä kaikki hirveän yksinkertaisia asioita, niin kuin nyt ymmärrät. Mm. Niin, nämä kaikki on ulkoistettu. Kun ihmiset, jotka on ymmärtänyt eikä ole tiennyt niitä, niin on ulkoistanut tuonne. Sitten rakennetaan helvetimäisiä temppeleitä ja kirkkoja ja tulee 100 ukkoa sanomaan, että ooo sinä tätä tota. Tosiasiassa kysymyksessä on sun sisäinen niin kuin, tila. Metsä tuonne vaan tänne. Se on kaikki on yksinkertaista. Hyvin yksinkertaista. Tekisi mieli kysyä tämmöinen sivukysymys tähän, että mitä sä oot mieltä niistä kaikista vanhoista keskiaikaisista tai vanhemmistakin kirkoista? Onko ne niin kuin rakennettu Jumalaa varten vai onko ne ollut voimalaitoksia? Ja onko ne vanhempia kuin tämän? Miten ne sanotaan? Mä en tähän tartaria hommaa. Mä en halua tästä lähteä tähän tartaria hommaa, kun se on niin pitkä juuri. Ja se, mikä taatusti on tapahtunut, on näitä resettejä. Mitä ne nytkin tekee? Tämä Kaljupääklaushan on viemässä niitä kohti kuin Great Reset, jossa joku sanelee meille, miten meidän pitää olla elää. Ja sitten muutetaan historiakäsitys, ihmiskäsitys, uskonnollinen käsitys ja se ja yhteiskunta ja käytetään energiaa. Kyllä tämä on tapahtunut monta kertaa aikaisemmin. Se, miten se sitten on mennyt, niin en mä siihen nyt ota kantaa. Mutta nyt huomaatte taas tässä, mitä sä Ode sanoit. Kun mä sanoin, että kaikki tulee esille. Koska tämä kundallinen puskee kaiken esille. Historia tulee esille. Nämä omat, nämä niin sanotut synnit tulee meille esille. Ja me joudutaan kärsimään ne itse. Ja joudutaan todistamaan näitä asioita. Otetaan se todistamaan. Ja tuodaan meille näkyviin. Mitä sä oot mieltä tuosta? Valitset sä tuon, valitset sä tänne. Ja sen vapaan tahdon, niin kuin, ja sitten meidän viisauden valossa, meidän pitäisi nyt tehdä se työ itsemme kanssa. Kaikki. Ja just nyt. Ei enää huomenna, ei kuukauden kuluttua, vaan aloittaa se just nyt. Tämä on se mun varoitus. Se, minkä takia mä tulin nyt tähän puhumaan. Se on menossa jo, se on pitkällä. Koska saattaa tulla aika, jolloin se tulee mahdottomaksi, niin kuin ikään kuin ottaa takapakkia. Se on hyvin mahdollista, että semmoinen on tulossa aika piakkoinkin. Ai niin, mitä tarkoitat, että on mahdotonta ottaa takapakkia? Niin, että jos luullaan, että meillä on aikaa vielä kausi, vuosi, 5 vuotta, 10 vuotta, mennä samaan tyyliin kuin mitä me ollaan tämänkin mielestä tehty. Eli ei oteta sitä askelta oikeasti, sanotaan, että ei, nyt mä haluan tulla itse totuudelliseksi ja ymmärtää. Nyt mä haluan antaa pois nämä älyttömyydet tästä näin. Niin kuin tosissaan tässä. Ja käyttää sitä jumalaista halua. Kun mä sanon, että kundallinen on puhdas halu. Se on ainoa puhdas halu. Että anna mun tulla nyt sen viisautta, että anna mun tulla takaisin ykseyteen. Tai anna mun saada itseoivallus. Anna mun saada kaasta. Miten me taitaan se nimeä käyttää, koska ne kaikki tarkoittaa samaa. On kaikki ihan sama. Mutta se tekee sen tosissaan. Ei niin kuin lykkää enää sitä pidemmälle. Ja tämä on niin kuin mun ystävällisyyttä vaan, että, koska mä itse näen aika tarkkaan, että tätä
ja jatkuvaa pirstaloitumista ja rapautumista tapahtuu hirveässä mittakaavassa koko ajan enemmän. Jaksaksä vielä, jos mä luen pari kysymystä tästä? Joo, jos mä sen verran teen, että mä käyn hakemaan vähän lisää vettä. Joo, pistetään vaikka joku mainos. Ei pidetä hirveän pitkään, mutta hetki. Ei, vaan haivaa vettä. Joo. Koulutussäästöjen kaataminen, 260 miljoonaa. Niin mennään eteenpäin. No eihän tästä nyt mennä eteenpäin. Niin kuin... Puhuin koulutussäästöjä, että olitte hallituksessa hyväksi minnekään. Poistuneet vaan, saanko, mutta eikö mä saa vastata loppuun saakka tässä? Mä saan vastata loppuun, rauhoittukaa. Kiitos, nyt puhun minä. Eli totta kai tämä on huolestuttavaa. Kuuntele vähän aikaa. 10% enemmän töissä kuin Suomessa. Vanhempa, kuunnelkaa rauhassa kerron. Tämä on perusta, pikkuhetki. Jos kysytään, ei sua perustella. Pikkuhetki. Sanottiin, että me ei oltaisi haluttu laskea alle 22. Olin, saanko sanoa? Se nimenomaan on, Juha, nyt toiset meistä toiset, älä puhu nyt itsekään päälle. Joo, anteeksi. Miten pääsee kaikkiaan? Anteeksi. Eikö saa puhua tätä loppuun, niin kuin tulee muuta? Eli ole ystävällinen, Paavo, kerrankin kun puhun, voisitko olla keskeyttämättä? Ihan kerran, jos voisit olla, niin mä olisin kiitollinen. Mä en pyydä mitään muuta. Saanko mä Päivi puhua vai puhutko sä mun päälle? Eli otetaan uudestaan. Saanko puhua nyt loppuun? Saanko kaikki puhua? Saako puhua? Ei. Rauhoittukaa nyt kaikki. Menemme katkolle. Herra Soini. Jumala, te olette luvannut minulle pitkän aikaa puheenvuoroa, sitten sanotte, että mennään katkolle. Älkää nyt ottako kuumia. Soini sanoo lyhyesti, te vastaatte lyhyesti. Sitten menemme katkolle. No toi on niin. Mä kerron. Antaakaa mun puhua nyt. Oh, luojan kiitos, toi loppu. Mitä sä panit toin kauhean pätkän tuohon? Oiko se joutunut helvettiin suoraan? Ihan kauhean. Se piti olla satiiria. No olihan se varmaan sittenkin. Groteskia todellisuutta ehkä enemmän. Eikö ei ole sanonut vielä? Joo, no mä nyt luen tässä nyt vielä näitä meidän yleisön kysymyksiä, jos jaksat vielä pari vastata. Elikkä se. Jördis kysyy, onko suomalaiset se oikea Israelin kansa? Monessa yhteydessä mainittu, geeniperimäkään ei ole anglosaksinen eikä mikään muukaan. En ota kantaa sen takia, että tuo asia on oikeasti hyvin mielenkiintoinen. Ja mulla joku Israelin valittu kansa ja muu täyttä höpöhöpöä semmoista olemassakaan sinänsä. Israelin tila, siis olotila. Ihan niin kuin kaikki nämä muutkin ja muut. Siihen liittyy niin paljon epätietoa, niin voi siitä hebrean tulkinnasta ja muista. Nämä on kaikki tällä hetkellä vasta niin kuin oikeastaan nyt isossa selvityksessä. Toinen liittyy tähän Tartaria-arkistoon, joka avaa koko ton siis pohjoisen pallon puoliskon oikeampaa historiaa tällä hetkellä. Ja sieltä tulee löytymään vielä vaikka kuinka paljon. Se, mitä mä itse epäilen, on se, että tämän pidemmälle mä en tässä mene. On se, että joo. Ei vastauksena joo tuohon kysymykseen, vaan sitä, että saattaa tulla ilmi, että se hebrealainen tulkinta, ja missä paikkoja tulkitaan ja kaikkia muita ilmiöitä, niin että se ei ole oikea. Se on se, mitä mä väitän. Ja mä, niin kuin se mihin mä niin kuin heitän sitä, on se, siihen tosiaan, että tämä Kalijugan syntyminen just siihen aikoihin, kun mitä meillä lähti tämä patriarkaalinen uusi Babylonia keskeinen uskontokäsite liikkeelle. Ja mä epäilen, että siinä on sen juuri on väärä. Se on niin iso juttu. Mulla ei ole siihen sellaisia perusteita, voisin niin sitä tulla esille sen kummemmin. Aika näyttää, tietoisuus näyttää. Joka tapauksessa siis suomalaisuuden historia tulee olemaan hyvin, ja tulee menemään ihan täysin uudeksi. Siitä on niin paljon jo tietoa. Että se, että suomalaisia on niin kuin puhuttu tai kutsuttu, se mitä me nykyään kutsutaan suomalaisiksi tai Suomen alueella olevia henkilöitä, ja ei tiettyä kieliryhmää, niin
se on ollut hajaantuneena niin laajalle alueelle. Sillä on ollut niin monta eri heimoa. Ja niitä on kutsuttu sit ympäröivien valtakuntien eri heimojen nimillä taas eri heimoksi. Että et se tilkkutäkki on vielä niinku ihan alussa. Aika hyvä esimerkki on Volgan bulgaarit, jotka oli siis pitkällä siellä Keski-Venäjällä alaspäin sinne etelään, niin ne on suomalaisia. Se tiedetään suoraan. Volgan bulgaarit on suomalaisia. Että nämä on tämmöisiä asioita. Mutta neistä on niin paljon uutta tietoa, että me ei tässä yhteydessä voida niihin lähteä. Ei kannatakaan. Ja siinä pitäisi saada tuo Jukka puhumaan enemmän tai Arhi mukaan. Että niillä on tietoa kanssa tosi paljon noista asioista. No sitten. Benjamin kysyy, miten Pete näkee niin sanotun maailmanlopun? Lämpökuolemako? No ei ole mitään maailmanloppua. Maailma on syklinen systeemi, joka, jossa ei ole mitään loppua eikä alkua sinänsä. Että on näitä erilaisia syklien vaihtumisia. Ja niin kuin mä sanoin tuosta Kalijuga ja Sateenjugan, liittymäkohdasta, missä me suurin piirtein nyt ollaan, niin mä en pysty sanomaan, että mitä se tulee olemaan. Siis, että millä tavalla. Aikaisemmin, jos laitetaan Hopien legendoja ja muita näitä, siis niin kuin myyttisiä historioita ja muita, niin tiedetään, että on tullut tulvia. Tulipyörteitä, jotka on aikoinaan on pyyhkinyt koko maapallon. Eli varmaan niin kuin asteroidien aiheuttamia tai jotain muita. Mutta loppua ei tule koskaan. Se ei niin ole se homma sillä tavalla. Loppu tulee silloin, kun on prallaja, jolloin jumaluus tai tämä kaikkiallinen tietoisuus vetää oman hengityksensä sisäänpäin. Menee niin sanottuun Nidra-yoga-tilaan tai syvän yogan tilaan, jolloin koko sun ja kaikki tämä luotu katoo kokonaan. Se on ihan eri asia. Muut on vaan sykly. Eli äidin synnytys. Kuolema, luonnon syklejä tällä tavalla, eri asteisia laatuisia. Eikä minua kiinnosta miettiä tuollaista yhtään, kun tuossa on jokainen meistä pääsee 70 vuotta täällä näin, niin se on vääjäämättömästi edessä, niin se on ihan sama, mitä siellä tapahtuu sit sinänsä. Pääset yrittää nyt vapautua tässä elämässä ja tekee parhaansa nyt. Näin mä sen näen. Sitten on taas Jördis kysyy, että tuli mieleen, että kun moni on nähnyt ennen onnettomuutta niin sanotun filmin omasta elämästä, onko kyse tilasta, jossa suunta on avattu suuntaan tai toiseen, onnettomuus selviytyminen? Tarkoittaako tämä ylös-alasmenoa? Mä en välttämättä usko, että se on sitä, vaan sitä, että sun kundalini nousee sun tietoisuuteen hetkeksi aikaa tosi ylompääksi. Sulla tulee avoin tila, missä sä et pysty kontrolloimaan enää mitään. Ja sä tuo sen tietomäärän sieltä sisältä, mitä sä oot kokenut, ainakin tiettyyn pisteeseen asti. Ja tai aika harvoin on mun mielestä kokenut niin kuin esimerkiksi aikaisempia syntymiä. Ne liittyy enemmän siis tähän tämän syntymään, siis asioihin, mitkä on opettaja. Mutta se vaan tyhjentää sitä. Ja tässä on se selitys myöskin se, mikä on niin kuin se niin kuin kerrannaisvaikutus, mikä on aika kiva, on usein se, että et se, mikä ei tapa, niin kasvattaa sinua, on se just, että useat ihmiset, joille näin on tapahtunut, niitähän on paljon siis. Sitten joutuu onnettomuutta ja sitten menee, niin se muuttaa niitä sillä tavalla, että tajuu sen, että hei, mun täytyy elää paremmin. Että se niin vilahdus siitä. Ja oikeastaan niin tämä, mitä minä tässä koko ajan näen, niin pyrkii tavallaan samaa asiaa, että hei, että teidän elämä on vaan vilahdus. Se on niin kuin tuosta noin, zap. Se on niin nopea. 70 vuotta siinä ei ole mitään. Mä oon koko elämäni, sanotaan, että 13-vuotiaasta asti tutkinut asiat koko elämäni. Lukenut maailmankirjallisuudet eri maista, kaikki tutkinut erilaisia asioita ihan joka ainoa päivä. Kaikki. Sitten tutkinut huumeet, kaikki muutkin. Niin tämmöistä. Periaatteessa ollut koko ajan siis se prosessi sillä tavalla, että katsoit, mitä tämä on, mitä tämä on, mitä tämä on. Ja silti voi sanoa niin kuin se, että se määrä, mitä ihminen oppii, edes sillä intensiteetillä, kun ne häviävämpi. Ne, mitä mä oon oppinut, ne on annettu mulle näin. Niistä mä en ole puhunut vielä mistään tästä. En ne oikeat opetukset, ne isot visiot tai se tilat, mitä on ollut, niin niiden eteen mä en ole koskaan mitään. Ne on tullut vähän niin kuin annettu. Mutta silloin, kun sä kysyt tuommoista noin, niin
Mun mielestä se on enemmän sitä, että sun tietoisuudessa hetkeksi paljastaa sen, mikä se sun tämänhetkinen tila on. Anna mennä vaan. Nyt se oli siinä. Oli kuin telkkarin ohjelma, että hei, tässä oli, ja sen sun nimessä olikaan siellä, että Aina tai Risto tai mikä vaan, niin eikä tässä ole jotain Risto-ohjelma. Älä välitä siitä, että jotain parempaa nyt. Tämä on tällainen näin suurin. Joo, mä katsoin joskus semmoisen, missä oli, oliko se Hudson jokeen joku tehnyt hätälaskun se yksi lentäjä. Niin siinä oli aika hyvä se dokumentti, siinä seurattiin niiden kaikkien ihmisten niin kuin elämää. Niin ne oli kaikki tehnyt ihan älyttömän suuren elämänmuutoksen sen pakkolaskun jälkeen. Että se oli kyllä tosi jotenkin herättävä juttu. Että... Onko siellä vielä paljon kysymyksiä? Ei ole enää yhtään, kerro vaan. Okei, no tämä on viimeinen sitten, koska ei tämä puhuminenkaan liiallisesti ole liian paljon kuormittaa, mutta niin yksinkertaistakaa itseäni huolimatta mun puheesta. Ja miettikää näitä niin komponentteja, mistä mä sanoin, koska ne on kaikista itse olemassa ja kaikki ne on läsnä. Näin. Ja Hudson, mulla on erittäin jännä kokemus Hudsonille. Mä olin silloin jo joogi siis. Mä olen harjoittanut henkistä joogaa jo pitkän aikaa silloin. Mä en nyt muista kumpana vuonna, se oli, olisiko se ollut 96, en nyt ole vuonna, 91 tai 96, jompikumpi. Mä menin Hudson joen töyräällä, vähän siinä ylempänä olevaan asramiin, tämmöiseen yhteisö, jokin yhteisöasumukseen, mikä oli Amerikan, muistaakseni ensimmäinen asrami silloin, siellä, mitkä ne sikäläiset jokin tuli perustanut silloin. Ja se homma olikin siinä, että ne oli kaikki mennyt tämmöiselle pujapaikalle, eli siis seremoniapaikalle, lähtenyt valmistelemaan sitä sinne. Siellä ei ollut paikalla oikeastaan ketään. Ne oli muualla se maaseudulla. Sanoin, että voi hittoa, No siellä oli yksi paikka, yksi tyyppi, jonka nimi on Mark. Mä en muista siitä mitään muuta, niin oli Mark ja se oli Phoenixista. Ihan sen tavallinen kunni, mukava tyyppi. Sitten siirryttiin juttelemaan heti kaikesta. Oltiin vähän niin kuin paitaa persi saman tien siinä, kun sekin oli ollut noissa intiaanikuvioissa siellä Phoenixissä ja juteltiin. Mutta se oli niin kuin aika tietämätön niin kuin noin muuten, sanotaan kuin noissa tämmöisissä perusasioissa ja muissa. Että ruvettiin juttelemaan siinä. Ja sitten mä en muista ihan tarkkaan, miten kaikki tämä meni niin kuin kronologisessa järjestyksessä, mutta sanoin sille sillä tavalla, että hei, että nyt kun täällä on ketään muuta, niin kuin pyrin tuomaan sille tätä yksilön idea. Että se jooga ja muu ei ole mitään tätä, että me mennään tekemään jotain jonnekin tai jossain tapahtuu jotain muuta. Se on koko ajan kaikki tässä nyt. Kaikki on koko ajan sitä. Kaikki. Siitä ei voi erottaa niin kuin mitään. Ja se oli ihan okei. Mennäänpäs tekemään tämmöinen pieni juttu, kun me ollaan kaksistaan tässä. Mennään uhraamaan tuolle Hudsonjoelle. Ja tämä liittyy siihen, että mä tiesin, että Hudsonjoki on Amerikan koko oikea kanava. Mä voin kertoa tästä pikkasen lisää, mutta joka tapauksessa. Hudsonjoki on koko Amerikan oikea kanava, eli niin sanottu Pingalan nädi. No sitten mä sanoin, että okei, että mennään. No se ongelma tuli sitten siinä, että helkkari, kun ei siellä asramissa, siellä ei ole mitään. Kun ne oli vienyt ruuat ja kaikki, niin siellä kukki oli siihen aikaan, se oli mistäkseni syksyn alkuun. Ei ollut kukkiikaan kukkinut. Mitä me nyt sitten niin kun annetaan? Täällä tämmöinen pieni uhras nätti, niin kuin mä sanoin, että tai sitä baktia, että annetaan joku nätti uhraus pieni, ei mitään ihmisuhreja eikä eläinuhreja, mutta joku kukka tai jotain tämmöistä. No sitten mä löysin yhden kukan. Se on yksi ainoa kukka ja se oli orvokki, joka oli sellainen todella hieno niin kuin keltainen ja sitten sellainen hyvin syvä erikoinen niin kuin purppura. Oikein kaunis orvokki. Sitten toki otetaan tämä. Sitten mä sanoin, että mä en tiedä mistä syystä nämä sanat tuli. Mä niin kuin miettinyt niitä, mutta sanoin, että nyt ollaan tosi tarkkana, että kiinnittää huomioon kaikki yksityiskohtia. Että katsotaan, mitä, tämä, niin kuin, mitä meille näytetään ja miten tämä menee. Okei. Okay. No, sitten me etsittiin vielä jotain muuta, niin me löydettiin yksi hedelmä. Ja se oli tuommoinen persikka. Siinä persikassa oli täsmällisesti samat värit kuin siinä orvokissa. Eli semmoinen okran keltainen ja sitten semmoinen syvä semmoinen, kun tiedät persikas, kun sitä liilaa semmoista. Ihan täsmällinen samat värit. Sitten sanoit, okei, okay, katsopas, että tämä on aika jännä, että miksi nämä samat värit sitten tällainen. No, sitten me sanoin, että no, nyt lähdetään sinne
että mulla on jotain kolikoita, mä voin heittää ne tonne kanssa, että heittää tähän pieni uhraus ja pyydetään rukoillaan sieltä. Okei, me lähdettiin sitten sinne alas, sitten meni sinne luiska sinne alas. Ja tultiin siellä harsojaan lähelle. Mä seisoin siinä, että mä tunsin koko se koko se joki on sitten hunaja. Majesteettisesti niin lämmin hunaja. Ei kylmää vettä, vaan se sitten niin kuin mun on mahdoton kuvailla sitä. Mutta jos te tiedätte, mikä on Pingalana, eli siis oikein nadi, se tarkoittaa siis meidän toiminnan kanavaa, joka on myöskin tämmöisen kuninkaallisuuden ja laupeuden, armon, hyvyyden, hienouden, sen tyyppisten siis asioiden niin kuin kuljettaja. Niin kuin aurinkoenergia, aito aurinkoenergia, mikä on hyvä. Se on sen niin kuin ilmentä. Jos mä sanon, että tunnet sä, että kun tämä on tosi semmoinen pehmeä ja niin kuin sweet, ja sanoin, että joo, tunnen tosi selkeästi kanssa. Sitten ajattelin, että mitähän tästä tulisi muuta antaa. Sitten ajattelin, että no hei, että mulla on tämmöinen koru. Mä olin saanut Kreikasta korun tuliaisena, joka oli aika erikoinen, joka ei hirveästi sopinut. Jos se oli erittäin erikoisen värisiä turkoosia, ei se normaali turkoosia, vaan se on vihertävämpi. Itse asiassa just tämän värin, mikä tämä Oda ja Pete tuossa on, tuon värinen. Sellainen niin kuin neliöistä tehty koru, jossa oli niitä vanhakaisia kristillisiä kaloja. Tehtiin ne yksityiset kalamerkit. Ja sanoin, että no hei, okei, tässä on tämä Visnun symboli. Mä tiesin, että se liittyy Visnun kanssa. Että tässä on tämä veden ja Kreikan symboli. Että en nyt missä pidemmän, mitä Kreikka sitten ja muuta, mutta en mene niin. Että mä annan tämän kanssa. No, sitten me heitettiin ne sinne ja tehtiin tietyt rukoukset ja muuta. Tuli tosi vaan hieno fiilis. Ei mitään sen kummempaa, että olisi noin lempeä ja arvokas ja autuollinen olo tuli siinä. Sitten me käännyttiin, ja siinä on siellä luiska, kun mennään sinne ylös, missä autot, siinä on siellä kolmiotainen luiska, siis siellä betoniseinä siis. Siinä betoniseinässä oli tämän värisiä neliöitä, jossa oli ne kalat, mitkä oli se samassa kuin rannekalat, joka on periaatteessa täysin mahdoton. Mä olin siellä kuukausi aikaisemmin korun Kreikasta tyypiltä, joka ei ollut sen kummemmin ajatellut sitä. Mä menen Amerikkaan. Tapaan siellä tyypiltä, jota mä en tunne entuudestaan, paikassa, jos mä en ole koskaan käynyt. Saan päähän idean, että mennään tervehtimään Hudson Riveria ja uhrataan sille, pyydetään siunauksia. Ja kun mä käännyn, siinä on täsmälleen samat kuvat samalla värillä kuin siinä mun ranteessa. Ihan menee kyllä päälle. Mä... Niin, sitten mä sanoisin, että now you see what I mean. Että kaikki on yhtä. No ei, tätä ei pääty tähän vielä. Tämä on vielä kolme. No sitten lähdetään siihen pujapaikalle. Sen tulee kaikki Amerikan joogit. Silloin siihen aikaan niitä oli siinä systeemissä noin 500, jotain semmoista 400-500. Se oli semmoisen juutalaislasten leirillä, semmoisen kivan leirillä siellä, missä on aika paljon suomalainen paikka, se puutalo ja tämmöisiä ja mukava paikka sitten. Me mennään sitten odottamaan sitä seremoniaa siellä ja istun sinne alas siinä, niin se on iso lava tehty nätisti sinne, laitettu koristeita ja kaikki muuta. Se on kuin verho niin kuin edessä. Näin, että. Sitten Shumatat, joka tulee sinne, sanoo, että sori, että mä tuun tähän vähän myöhemmin, että tämä puja voi alkaa vasta kello 6 jälkeen illalla, koska Krishnan aika, joka oli tämä, mikä me tehtiin se puja Krishnalle, niin se alkaa vasta 6 illalla. Okei, okay, well and good. Se vedettiin se verho syrjään. Sieltä paljastui tämä joogien tekemä sellainen niin kuin iso varmaan 4-5 metriä korkea Krishna-figuuri siis, maalattu sellainen näin. Ja siinä oli täsmälleen samat värit kuin oli siinä keltaisessa kukassa ja siinä persikassa. Eli se Krishnan lannevaate oli täsmälleen saman värin. Sitten sanoin sieltä, että jos siihen, että tämä on niin kuin divine play. Niin, nämä on niin kuin tätä niin kuin kannustukseksi teille kaikille vaan, että se divine play on läsnä kyllä ja se on hyvän tahtoista kaikkea kivaakin. Mutta niin kuin, tullaan siihen tilaan. Sitten se tulee toimimaan mukaan. Mahtava juttu. Ja just kun mä sanoin Hudson joesta, niin sitten sä niin kuin kerroit tämän jutun. Tässä on vielä pieni hauska loppuviikko on se, että kun se tapahtui tämä Hudsonjoki juttu, mä sanoin mun tutuille sitä, että Hudsonjoki ei sallinut, että nämä ihmiset vahingoit, koska se on niin ylevä. Se on niin ystävällinen ja ylevä. Että siellä joko se kapteeni
tai ne ihmiset osa siellä, jotka oli, täytyy olla hyvin totuudenet sieltä, fiksuja ja kivoja ihmisiä, se ei sallinnut sitä. Se on muuten, sehän on ihan uskomaton siinä. Se on niin kuin ihan käsittämätöntä, että miten jonnekin jokeen pystyy laskemaan niin hyvin, että se menee kuin, niin kuin se oli ihan käsittämätöntä. Ja miten ne kaikki ihmiset niin vaihtoi niiden elämää sen jälkeen, niin se on kyllä. Kaikki no sattumaa. Sattumaa ei ehkä olekaan sitten. Ei sattumaa ole olemassa. Mutta mä toivon itse hirveän paljon nyt, että, niinku sanotaan, että mulla oli se tietty huoli, kun tämä tuli tuo Oden pyyntö. Että nämä, mitä mä nyt sanoin, nämä on hyvin niinku perustavanlaatuisia asioita. Ja ei kenenkään ei tarvitse uskoa, niin kuin mä sanon aina, mutta näin. Mutta ehkä voi ottaa mietintä myös siinä aika vakavistaan niin, ja muuttaa oma elämänsä. Ei menisi ihan hukkaan. Mä saan ainakin tässä tosi paljon ja niin kuin mä usein saan näistä kun tässä on joku vieras, niin just esimerkiksi sellaista, niin kuin, että yrittää olla edes 5 sekuntia siinä hetkessä, eikä anna sen, niin kuin sen Oden täällä höpöttää mennyttä ja tulevaa koko aika. Oh, ei se hirveän paljon vaadi, mutta niin, tässä oli kiva sessio, niin katsotaan sitten, mitä tulevaisuus tuo. Ja kiitän tietysti äitien sun otat kaikesta tästä, mitä mä oon saanut. Ja haluan välittää hänen fiiliksensä ja vibrationsa ja tiedon teille tämän kautta. Tällä. Iso kiitos sulle, Pete. Että meillä oli tässä noin 300 katsojaa livessä ja Jakakaa tätä. Joo, ja sitten ihmiset ei lähtenyt, vaikka se asia oli vaikeampaa kuin meillä yleensä. Niin ihmiset ei lähtenyt pois, vaan ne pysyy koko ajan. Niin mun mielestä on se kiva, kertoo aika hyvin. Toivon, että ihmiset sai niin kuin sitä tosiaan. Sitä, ja mä ymmärrän sen, että tässä tulee hirveän paljon tietoa ja tekstiä tällä tai näin. Mutta kun nämä on sellaisia, mitkä on kaikki meidän sisään rakennettuna. Ja sama kuin noin just mun draamaluennot ja muuta, niin aina kun me mennään läpi, se on valtavan mylly, missä mennään kaiken maailman asioita läpi ja näin. Ja sanon aina, että kun me ollaan päästy tämän loppuun, niin tämä on ihan yksinkertaista, koska tämä on kaikki teidän sisäänrakennet. Toivon, että jotenkin tämä on sama homma sillä, että kun tajutte, että me ollaan maailmankaikkeuden lapsia, meillä on oikeus ollut täällä, meillä on oikeus olla myös onnellisia ja iloisia, ja me voidaan pyytää apua. Isä, äiti, mitä haluaa sanoa sitä näin. Mutta ymmärtää näitä komponentteja. Täällä on olemassa ikuiset komponentit, jotka toimii meissä, ja meidän täytyy kunnioittaa niitä. Jos me ei kunnioita mitään, niin meidän elämä on yhtä tyhjän kanssa. Kunnioittakaa itseänne, kunnioittakaa koppakuoreisiin, kunnioittakaa puita, kunnioittakaa pilviä, kunnioittakaa sit näitä syvempiä olentoja. Sitten kun tämä kunnioituksen niin systeemi rakentuu meissä, niin meillä on kiva olla keskenään. Se on tosi paljon kivempaa. Ei vaadi mitään. Kiitos kaikille ja toivottavasti tosiaan, kun saatte jotain kovasti tästä näin. Katsotaan sitten mahdollisesti eteenpäin myöhemmin tai ei. Kyllä. Toivottavasti tuut joskus kertomaan myös noista asioista, mistä sä et nyt puhunut. Niitä on paljon kyllä. Katsotaan. Mutta katsotaan sitä tekstityshommaa, jos tulee mahdollisuus. Joo. Mä oon kuullut kuin papupata, että tulee ihan hirveä määrä tekstiä englannista, mutta ei se mitään. Katsojille tiedokset. Me vähän puhuttiin, että kun englantilaisetkin tai englanninkielisetkin haluaisi ehkä tietää tätä ajatusta, niin yritettäisiin jälkilähetykseen tämä saada englanninkielisille teksteille, mutta jos joku tietää jonkun keinoälyn, mikä auttaisi meitä tähän, ettei meidän tarvitse kirjoittaa näitä kaikkia. Siis se keinoälyn pitäisi eka tunnistaa Peten puhe ja kirjoittaa se suomeksi. Ja sitten toki se olisi helppo laittaa translateen ja vähän stilisoida. Ja sitten iso työ vielä laittaa tähän YouTube-tekstit kohdalleen. Niin jos joku tämmöisestä tietää, niin laittakaa vaan viestiä. Kyllä mä voin itsekin sitten englannista, mutta tuo on aika iso homma kyllä, mutta jos joku tietää jotain helpottavaa ja muuta, niin kiva. Ja niin kuin Tuomas se Ode sanoisin vielä, että se mulla on tuttu, joka tuolla ympäri maailmaa, mitkä hirveästi haluaisi ymmärtää, kun ne tietää, koska mulla on aika paljon kuitenkin tietoa ja muuta, ja ne on itse kanssa vahvoja etsijöitä ja muuta ja kiinnostuneita asioita, niin kun ne ei saa englanniksi mitään,
on kaikki ollut suomeksi, kaikki opetuksetkin on suomeksi. Tässä on myös oppinut sen, että aina kun pyytää jotain, niin sitten se tulee. Niin kuin tässä. Kyllä mä sanoin, että mitä tarvii tulla varmaan. Mutta kaikki kiitoksia kaikille katsojille. Muistakaa laittaa tykkäystä ja kanavatilaukseen, niin autatte meitä. Ja huomenna meillä on Marjaana Kaakinen vieraana. Hän taitaa olla medio sitten, jos oikein muistan. Niin hänelläkin on varmaan jotain oikein mielenkiintoista sanottavaa. Mutta hyvää yötä kaikille ja todella paljon kiitoksia sinulle, Pete. Kaikkea hyvää kaikille. Nähdään. Moi. Moikka. Thank you.